No mutta tervehdys kaikille höpöön mussukoille, se on Katti täällä ja tänään olisi tarkoitus tosiaan availla vähän noita Counter-Strike-keissejä, 9 laatikkoa, mutta tänään me tullaan avaamaan näistä ainakin 4 laatikkoa, toivotaan että saadaan mahdollisimman paljon sinisiä, koska siniset aset on kivoja. Mun ensimmäinen CSGO-keissi aukee tästä. Tuleeko siellä mitään jännää? No, kuten odotinkin, sinistä. Makian näköinen. En mä nyt oikein tiedä, tommonen vähän Hot Wheels auton liekkikuvio. Factory New sentään. Mä otan tää ainakin käyttöön, koska ei mulla oo mitään muuta. Toivottavasti täältä tulis jotain jännää. Tek-9 huure. Tää näyttää vähän siltä, että on vähän kärsinyt, kenties. Tääkin on Factory New. No on tuo parempi kuin tuo Mikä vittu tää sitten on? Kolmas laatikko. Ja sieltä. Scar 20 matalikko. Se on ruma kuten arvelinkin. Joo, tää on kentällä kokeiltu eli field tested. No, koska ei oo mitään muita skinejä, niin otetaan tuokin nyt käyttöön. Eli meillä on yhteen vielä varaa. Ja se tulee olemaan Kamba 2. Siinä varaa. Tästä viimeinen keissi. Oh my fucking god. Totta kai, niinku yhden pinkin ja yhden violetin väliin, mutta basicit synkkyys. Tää on aika vitun nätti. Kyllä tää tulee ainakin käyttää. Kiitos kun katsoitte vähän tämmösen multa erilaisen videon. Saan nähdä teinkö toisen tämmösen. Se oli Katti ja...